nyt kuitenkin kaksi tasasta hyppyä ja varmasti homma paranee. Kahta tasaista hyppyä toivotaan myös Niko Kytösaholta. 125 metriä ensimmäisellään ja hyvin hienosti toiselle kierrokselle. 18 ensimmäisen kierroksen jälkeen ja toivotaan samanlaista loikkaa vähintään tähän Kytösahon toisen kierroksen hyppyyn myös. Ja hienosti tulee Kytösaho tässä toisessa hypyssään ja on syystäkin iloinen tähän tämän Engelbergin sunnuntai-kisaan. Hieno hyppy Kytösaholta tähän toiselle kierrokselle ja mittakin saadaan täsmällinen sellainen 131,5 metriä. Aivan loistava suoritus kyllä Niko Kytösaholta tähän paikkaan, että nyt nämä on juuri niitä onnistumisia, mitä hän tarvitsee, että se itseluottamus löytyy sieltä ja päästään pikkuhiljaa lähelle sitä omaa tasoa, mihin harjoituksessa pystytään. Tämä oli todella iloinen asia ja tästä pitää nyt osata ottaa oikein kaikki irti. Ei ole mitään hätää, kun nyt tietää jo sen, että pystyy hyppäämään näissäkin karkeloissa tuolla tasolla. Suomen joukkue on mennyt koko ajan askeleita eteenpäin. Tämä kesäkausi oli jo hyvä. Vielä ei ole oikein tuloksissa näkynyt. Ei me nyt näistäkään vielä niin kuin meidän maha täyteen tuu, että kaksi suomalaista pääsee maailmankapin pisteelle. Se on hieno saavutus, mutta kyllä ne tavoitteet on varmasti kaikilla korkeammalla. Se on totta ja aikaa se vie. Sylalle maistuu tuo kolmossia, kuten tuosta äsken nähtiin, eilisen kilpailun viides. Ja nyt onnistuu sitten sinne palkintokorokkeelle nousemaan. Niko Kytösaho tosiaan 18. Norjalaiset siellä valloittaneet myös noita parikymmentä molemmilla puolella olevia sijoja. Antti Aalto 23. tänään ja tasaista 124 metrin hyppäämistä Antti Aalolla tässä Engelbergin kisa viikonlopussa.